Valintamme riippuvat usein siitä, paljonko meillä on rahaa käytössä. Toisaalta pienetkin tulot riittävät moneen, jos menot ovat maltilliset ja rahan käyttöä suunnittelee. Oman talouden suunnittelulla voit saada tuottoa säästöillesi, karsia turhat menot ja siten kasvattaa valinnan mahdollisuuksiasi nyt ja tulevaisuudessa. Oman talouden hallinnan taidot ovat kaikille tarpeellisia iästä ja alasta riippumatta. Raha ei takaa onnellisuutta, mutta se helpottaa monia asioita, kuten arjen sujuvuutta, tulevaisuuden suunnittelua ja omien haaveiden toteuttamista. Raha-asioiden ymmärtäminen ei ole ylivoimaista, vaan sen voi jokainen oppia. Tämä kurssi on helppo tapa lisätä omaa osaamista raha-asioiden hoitoon liittyen. On hienoa, että nuoret ovat kiinnostuneita raha-asioista jo hyvissä ajoin. Miten siis saada rahat riittämään? Omaa talouden hallintaa kannattaa opiskella, ettei raha-asioista tule jatkuvaa huolenaihetta elämässäsi, vaan voit suunnitelmallisesti toteuttaa tavoitteitasi ja toiveitasi. Oman talouden hallintakurssilla tutustutaan niin ansiotulojen, säästöjen ja sijoitusten kerryttämiseen kuin menojen ja sitoumusten hallintaan, yrittäjyyteen, lainoihin ja maksuturvallisuuteen. Maksuton kurssi sopii kaikille rahasta lisätietoa haluaville ja sen voi suorittaa myös osana toisen asteen opintoja. Oman talouden hallintakurssilla pääset tutustumaan opiskeluun yliopistossa. Kurssin suorittamisen jälkeen sinä puolestasi olet oman taloutesi paras asiantuntija. Tiedät juuri sinulle sopivat tavat kasvattaa tuloja ja varallisuutta ja toisaalta tiedät, mihin rahasi kuluvat. Osaat arvioida itseäsi sijoittajana ja lainanottajana ja osaat toimia myös rahahuolien kanssa. Kuulostaako hyvältä? Tervetuloa kurssille!